Oikein hyvä. Oikein. Eikä te koita saada sen mahdollisimman pyörän. Mahdollisimman niin, että sä voit vähän johdattaa sitä vasemman ja oikean ohjan kanssa. Sisään ja ulos. Just noin. Just noin. Ja aina tarjota sille mahdollisimman tasaisen, varovaisen, mutta tasaisen kuolain tuntuman. Hyvä. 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 Just noin. Tähän sä taitoilet, niin voisi sulle tulla pieni kontrolli ulko-ohjassa, niin että sulla on tavallaan se hevosen paljon mainostettu ulkolinja kontrollissa. Mitä saksalaiset sanoo, että se on kaiken ajan on, mikä on varmaan omalla tavallaan ihan totta kaksi, mutta siitä voi myös päästä vähän irti niin, että se paine, mitä me laitetaan hevosiin, niin pääsee joskus vähän sen ulkolaman kautta karkuun. Ja se ei silti tarkoita, että meillä ei ole ulkolinjastakin, saksalaiset eivät tykkää sen.